miettii, että mikä voisi olla hahmo, niin että joku työmies. Kirjoittelen, hakemus meni läpi, kirjoitin Mikko Hiltunen nimeksi. Selasin niitä valmiita hahmoja, niin siellä on se NPC-hahmo, mutta siinä on kunnon koltsa. Pätkäti seuraavalle. Ei pysty enää vittu. Ako heikotta, missä tuolla on vessi. Kiinni! Vittu ammu sua kohta! Saatana tää menee järkiristu! Työpaikalla ette ala homohtelle! Minä en ala täällä kattoo, kun täällä katolla alkaa kohta paskahaisen. Voi saatana! Vittu tää menee! Vittu tää menee taas putkeen nämä hommat! Voi vitu perkele! Loittakaa vittu armeijakin tänne! Vittu tää on paskin firma ikinä! Palakka tulle! Joo joo! Elekää enää saatana! Joten hänet voidaan todeta olevan suluissa Notkolan biologinen isä. Kuusenasta kuulla hyvä fakta. En oo silleen homoo, niin vilikasin vähän se, niin alakerta oli samalla lailla kippuralle kammattu sen viikset. Hyi saa, sillä oli kahet viikset. Nenä alla ja hepin päälle.